terveiset täältä 50 metrin korkeudesta. Tuolla näkyy Paavo Nurmen puiston yläkenttä ja siellä käynnistyy Down by the Laituri 2016 kaupunkifestivaali. Tervetuloa mukaan. Tänään lavalla nähdään Sanni, Kaija K., Popeda ja Eppu Normaali. Champagne in the Sky on upea elämys, joka kannattaa kokea. Se on nyt mahdollista Down by the Laiturin aikaan täällä Turussa. Eli tervetuloa tänne alueelle ja itse asiassa ei tarvitse tuonne maksulliselle alueelle edes tulla, vaan ihan tällä vapaalla alueella pääsee puolen tunnin välein kokemaan tämän huikean kokemuksen. Eli tämä hieno ravintola nousee 50 metrin korkeuteen ja täällä tarjollaan champagnea ja sitten laskeudutaan turvallisesti alas. Hinta on 50 euroa ja todellakin puolen tunnin välein tänne ylhäälle pääsee, joten tervetuloa kokemaan tämä huikea elämys.